Morjesta vaan tässä kaiken karvaset katsojat. Tää lähettää vähän sateisilta tuo ilma, mutta toista ei nyt rupee kunnolla satamaan. Vissiin varmaan yöllä vähän satoi ja näin, mutta joo. Ei mitään ihmeellistä, kun vaan perus syön ja sitten lähden käppäilemään tonne radiolle päin. Ja vähän väsyttää vielä. No mutta perjantai ja viikonloppu, niin saanutko pitkään jäljellä. Ja käydään oikeasti jossakin tosi hauskassa paikassa lauantaina, koska mä keksin, että tässä voi käydä. Mutta niin, siis mulla olisi kuvauskeikat kello 11 Los Bolichessa, Fuengirolassa, Fugessa, mutta kello 10 olisi ollut Remun keikka täällä Benalmadenassa, mitä olisi pitänyt kuvata. Mutta kun mä en kerkeä tunnissa lähteä mihinkään vaihtamaan paikkaa, niin mä sitten vaan menen sinne Los Polisiin ja kuvaamaan sitä kuvauskeikkaa. Harmi, että mä en voi niin Remun keikkaa niin kuvata. Se olisi ollut tosi siistiä nähdä jäbä livenä. Mutta ei muuta kuin vaan, että taas jälleen kerran lähdetään päivään, joten se on let's go! Jodii, ja olemme taas jälleen takaisin kämpillä. Ja mä aamulla siis kävisin Los Bolichessa Fuengirolassa päin kuvailemassa kivan kuvauskeikan. Mä menin siis suomalaiseen kouluun kuvaamaan joulukalenteria. Ja se on semmoinen, että pikkulapset lukee toivelistojansa, mitä ne on toivonut. Ja sitten terveiset joulupukille ja kaikki tällaista lukee paperista. Ja sitten mä kuvaan sen. Sitten mä eritoin ne, joka luukulla semmoinen oma semmoinen toivellista systeemi ja näin, että joo, kyllä, Fuengirolassa siis on suomalaisia kouluja 1-9 luokat, sekä oli eskarikin myös, joo, sekä lukiotkin, mutta ei sitten oo muita kouluja kuin ainoastaan ne, että jos vaikka joskus muutatte lastenne kanssa Espanjaan, niin hän voi käydä siellä suomalaista koulua sen 1-9 luokkaa ja lukio myös, mutta amiksen siellä ei ole niinku suomeksi ollenkaan. Olikohan lukiot suomeksi? Mä en muista. En ole ihan varma, täysin varma, mutta joo. Ja sitten mä tein käydäkös myös kaiken maailman nämä loppujen lopuksi nämä sopimuspaperit, että saako lapset näkyä videoilla netissä eli Radio Finlandin sivustolla. Vaiko ei, ja vaikka tästä kuulemma oltiin jo sovittu Radio Finlandessa, niin silti piti sitten vielä kysyä. Ja tämän pomon kanssa juttelinkin siitä tästä lastenkuvauksesta, että täällä Espanjassa ollaan tosi tarkkoja, että saako lapsia kuvata vaiko ei. Täällä niin kuin pyritään sillä tavalla, että tässä niin kuin suojellaan lapsia, ja niin kuin, siis sillä ainakin, että myös niin, että lapset eivät saa kulkea yksin kadulla alle 12-vuotiaina, eli alle 12-vuotiaat pitää olla tyyliin niin koko ajan niin vanhempiensa kanssa kadullakin. Ja, tai esimerkiksi jos ne koulun menä, niin ne viedään kouluun, ne haetaan koululta ja haetaan vaikka esimerkiksi ruokailemaan ja tällaista jotenkin ton tyyliin. Että aika mielenkiintoinen kulttuuri kyllä täällä on, että, mutta ymmärrän erittäin hyvin ja se on tosi hienoa, että tämmöinen lastensuojelu toimii täällä. Näin, mutta 12-vuotiaaseen asti, niin no mikäs siinä. Vissi sitten on 13-vuotiaista ylöspäin saa mennä yksin täällä kadulla ja näin. Aika jännä sillä, mutta kyllä mä ymmärrän periaatteessa totta kai, että on erittäin hyvä, että täällä niin kuin pyritään kumminkin suojelemaan lapsia. Ja olihan se aika hauska tämmönen kuvauskeikka, tosi Ville ja Mukuloota oli. Ne oli 4-luokkalaisia, mitä mä piti kuvata, kun ne luki terveiset joulupukillensa ja Aava, se oli ihan liian söpö. Ne oli tosi suloisia, jotenkin 10-vuotiaita pikkulapsia. Jotkut oli tosi rauhallisia, jotkut oli tosi hiljaisia arkoja, jotkut oli järkyttäviä papupatoja, tosi semmoisia ding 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 meneviä sellaisia. Kolis ESää 10 litraa juonut, en minä tiedä, mutta semmoisia kahden Duracell-pupuja ja vaikka tällaisia, että kyllä siinä vähän oli vaikea niin pitää ne aisossa. Tätä nyt kuvataan, please, kiitos ja näin, mutta kyllä ne oli loppujen lopuksi ihan kunnolla videoissa, tai kun kuvattiin, niin mutta kyllähän useita totta kai jännitti ja naurun purskahdukset tuli vähän väliä näin, että se oli oikein mieleinen kuvauskeikka, kyllä mä tykkäsin. No sitten kun palasin takaisin Benalmadenaan ja radiolle takaisin, niin
Niin, siellähän oli totta kai porukkaa töissä ja näin, niin mä sitten vaan menin ja rupesin taas editoimaan, koska mulla jäi tämä editointirakkaus päälle, koska mulla jäi eilen kesken tämä Kalamorravuorten kuvaukset, niin mä rupesin sitä editoimaan, niin nyt se on valmis, mutta vielä mä odotan, että mitä mestari sanoo tähän videoon, että sitten mä eksportaan sen kunnolla kokonaan loppuun asti. Ja mä olin siellä radiolla tyyliin 6 asti illalla, koska niin kuin mä sanoin, mä nautin niin paljon editoinnista, mä en huomaa kellonajan kulkua, eikä mua yhtään haittaa, vaikka mä olisinkin vähän myöhempään. Mutta en mä nyt ihan tällä kertaa 8-9 asti viittinyt olla, koska kirjan mun perjantai ja hyvää viikonloppua teille vaan kaikille. Ja viikonloppuna onkin menoa, että mä teen samalla videota radiolle sekä tähän mun videoblogiin. Ja mä vaan haen kaikki tarvittavat välineet sitten radiolta ja sitten lähden Malagaan. Siellä on paljon asiaa. Muutenkin mä ajattelin, että mä käyn samoissa paikoissa, missä mä oon käynyt jo, joista on jo videoita YouTubessa. Näin, mutta mä kuvaan ne vähän vielä paremmin, koska kun mä kuvaan ne sitten radiolle, niin olisin erittäin mukavat videosysteemit ja sitten semmoiset niin kuin vähän mainokset, että täällä on tällaista täällä Malagassa, Fuengirvassa, Benalmedenassa, että mä käyn uusiksi niissä ja enköhän mä pääse tällä pressillä tai mikä presspäs, mikä tää onkaan, niin ilmatteeksi näihin paikkoihin, niin ei tarvitse uudestaan niihin maksaa, niin olisi ihan huikeeta tehdä vähän parempaa matskua, niin kyllä vain. Radio Finlandian sivustolle tulee varmaan paljon mun tekemiä ja editoimia ja kuvaamia videoita. Yeah. Okei, hyvä. Mutta niin, vielä hauskempaa oli siinä, että tässä mun hienossa puhelimessa OnePlus 3, niin tuli Oxygen 3.2, mikä olikaan se päivitys, niin tuli bugikorjaukset, ainakin toimi hyvin taas jälleen kerran, tai on tää koko ajan toiminut, mutta siis jossakin tietyissä tilanteissa, no ehkä Snapchat toimii paljon paremmin, kun mä kokeilin sitä, ja sitten tässähän on Full HD-kuvaus, niin se muuttui Full HD plus 60 fps, eli erittäin loistavaa. Hitsi miten smoothimpi siitä videokuvauksesta tuli, kun se 60 fps ilmestyi tähän. Ja ehkä joskus voisin tehdä tällä videota, en tiedä. Ja tämä kuvaa myös 4K-videota. Eipä mulla muuta oikeastaan mitään ihmeellistä höpötettävää. Mä pistän tämän videon purkkiin teille katsottavaksi. Viikonloppuna on mukavasti menoja. Erittäin hauskankin paikkaan, koska se on aika härö sen nimi. Niin mennään sellaisen. Mä en kestä oikeasti, kun siitä oli kauhean hauska niin kun vitsi vielä meidän työporukalla, niin hieman repeilijä oli silloin kyllä ja näin, että mutta joo, viikonloppuun joten pistä ihmeessä sitä peukku ylös, eli kaikenkarvaisen armeijan, joten se on morjesta!